Marton kanssa puruvedellä ja kehimisonnin tekniikkaa niin vähän kuvataan tässä. Eli tässä onkin, tää on 45 senttinen ja rupen laskemaan sitä. Vettä tässä on semmonen 20 kehästä, eli noin 18 metriä. Ja itse lasken aika paljon sitä tällä tavalla käsiin. Mutta se onnistuu myöskin näin. Aika hyvin. Joskus se vähän takertelee, mutta erittäin nopeasti menee. Ja ylöspäähän se kehiminen tapahtuu silleen, että kaheksikolle, kun tää vapaa on näin, niin itse pidän tästä siimasta kiinni ja kehin sen tähän kaheksikolle tällä tavalla. Hidastettuna se menee näin. Mutta sitten kun sen oppii tämän tekniikan, niin se menee ihan, voi katsella vaikka maisemia. Ja ahven kun siirtyy muutamia metriäkin välillä, niin aina eri syvyyksiin, niin täällä kyllä pystyy sen perään. No niin, ja nyt se on pohjassa. Sitten voi tuohon tuon viimeisen kelauksen tehdä tuohon ja sitten vaan ruveta onkimaan. Monesti onkin silleen, että otan 3 kierrosta tästä ja vedän muutaman vedon. Saatan vetää toiset 3 kierrosta. Muutama veto. Pomputellakin voi. Ja sitten lähden laskemaan sitä. Lasken, jos 3 kierrosta on tehnyt ylöspäin nostaessa, niin alaspäin laskissa voin tehdä 2 kierroksella. Näistä tulee tutkittua tuota vettä. Joskus myöskin aloita ihan pinnasta se onkin. Tänä päivänä ahve on ollut vähän heikolla purulla, mutta nyt on ruvennut laikkuja tulemaan ja eiköhän ne onkikelit vielä tästä tällekin keväälle ehtiä. Uskon näin. Pohjaakin voi pomputella. Ja nyt se voisi vaikka nykää.